Siivikon sisu tässä sunnuntaki aamupäivää. Viimeistä päivää heinäkuuta mennään ja ihan toppatakki kelillä. 12 astetta on ulkolämpötila. Eli tämä häjin tuskin 10 asteeseen nousi ja vettä sateli koko päivän. No huomenna näyttäisi ennusteen mukaan keli kohenevan siihen malliin, että tarkoitus kai se olisi ruveta aloittelemaan sitten tuo kattoremontti. Ja minä tässä rupian kokkoilemaan tästä tarvittavia kamppeita tuonne työmaalle ja laitan valmistelut siihen malliin, että siitä sitten pääsee näppärästi alakkuun. Tavoite ensimmäisen päivän rupiamaksi olisi ottaa vanhat pellit pois toiselta lappeelta. Sitten ruvetaan laittelemaan pystyruoteita. Niiden päälle aluskate, välirimat. Ja jos sitten kerkiää vielä vaakaruovitusta aloittaa, niin se on kaikki kotiin päin. Sitähän kyllä laittelee sitten vaikka pikkuvesisatteessakin. Se ei ole enää sitten niin nokonuukkaa. Siinä olisi nyt pystyruoteet ja välirimat pätkittynä semmoiseen pituuteen, että ne voi lätkytellä suoraan sinne paikalleen. Maanantakki aamua. Kello on 8 seutuja aamulla ja olen tässä jo vähän aloitellut pellinpurkua. Täksi päivää näyttäisi, että olisi ihan komia aurinkoinen päivä tulossa. Ja kyllä tämä nyt tavoitteena olisi tälle päivälle laittaa sitten aluskatteen suojiin. Tämä pellinpurku sujuu aika näppärästi sen takia, koska nämä on joskus vaihdettu nauloista ruuveiksi. Niin ne on hyvin helppo purkaa nauloihin verrattuna. Se mikä tämmöisessä vanhassa peltikatossa on vähän niin kuin, sanoisiko, että alun perin vikana, että tämähän koostuu hyvin pienistä kappaleista, niin kuin nuo harjapellitkin, niin. Tämä on vajaata 90 senttiä pitkiä lipareita. Itse kattopellit on 55 senttiä leveitä lipareita. Niin tämmöisessä katossa on saumoja ihan, sanoisiko näin, että järjetön määrä. Ja kaikki saumathan ne on niitä riskipaikkoja sitten, mistä sitä vettä voi tulla. Ja on tullut tässäkin. Tuommoiset pikkukalikat on ollut harjapelttien alla joka välissä. Jonkunlainen muovinen tiivistelipare on näissä vanhoissa peltinauloissakin, jonka vedenpitävyys on sitten aika kyseenalainen. Talvella painaa lumipeltipat kattoa. Kesällä porottaa aurinko ja pellit laajenee ja tulee sitä semmoista elämistä. Ja vaikka sanotaan, että kattohan ei harjalta vuoja, niin kyllä se osaa vuottaa harjaltakin. On vuotanut tämähin. Rakennusjätteethän nykyään kaikessa rakentamisessa pitäisi käsitellä ihan hillitysti ja hallitusti. Eikä niitä paiskota enää niitä purkujätteitä tuonne ympäristöön ja joku niitä sitten ehkä keräilee, jos jaksaa. Vaan se on yksi osa semmoista työn laadukasta kokonaisuutta. Tuo jätteen käsittely,
Ja jos näkee semmoisia rakennustyömaita, missä ne jätteet resottaa siellä ympäristössä vähän miten sattuu ja rakennustavarat on vähän ristironkkelissa miten sattuu, niin silloin voi kyllä kyseenalaistaa vähän koko rakennustyön laatua sitten, että minkähän näköistä jälkeä siellä sitten loppujen lopuksi tehdään. Kuulin tuommoisesta Saneeral-nimisen firman tekemästä kattoremontista. Siellä oli asiakas joutunut puuttumaan semmoiseen asiaan, kun ruuveja oli varisteltu aika huolellisesti sinne talon ympäristöön. Ja yksi näistä nuorista kavereista oli sitten tuumannut näin, että hän ei mitään ruuveja rupia kyllä keräilemään, että se ei ole hänen hommaansa. Mutta asiakas oli ollut siinä tiukkana ja ruuvit oli tullut kerättyä. Ja näinhän se pitäisi tapahtua ilman erikseen asiaan puuttumista näiden rakennusjätteiden kanssa. Kyllä ne ei kenenkään jalassa, eikä jalkapohjissa, eikä varsinkaan lasten jalkapohjissa ne ruuvit ole mitenkään erityisen hyvä homma. Näissä saumoissa on tiivisteenä tämmöinen jonkunlainen pikinauha. Vaan kylläpä sen näkee, miten on koivun urpua täynnä ollut tuo väli. Että mikä se on tämän sauman tiiveys ollut sitten. Tämän näköinenhän se on sitten tämä yläpohja. Siellä on joskus lisätty villaeristettä. Villaeristeen päälle on vielä vähän puhallettu kutterin purua, kun on nuo ulkovuorilauat höylätty. Ruoteet on mitä on. Onhan nuo kuitenkin suhteellisen tihiässä. Siinä mielessä ihan hyvä. Ristikot on kyllä hyvin vankasti tehty, että ilman kossa on kestänytkin niin ryhtikkäänä tuo katto. Ei ole painunut. Siinäpä ne pellit sojottaa nyt taivasta kohti. Se oli noin tunteroisen homma tuo kattopelttien purkaminen ja pitää piipahtaa kahvilla. Ja sittenhän tässä alkaa oikeastaan työläämät vaiheet. Monta kertaa se tuo purkaminen on se kaikista työlään vaihe, vaan tällä kertaa nyt tuo purkaminen sujuukin oikein näppärästi. Kattelen nyt tässä vaiheessa, oliko tässä oikaisun tarvetta, ennen kuin lyön ihan umpitiukkaan nuo pystyruotteet.
No miltäs nyt tuntuu? Miltäs nyt tuntuu? Hiki valluu. Nauloilla laitetaan asemiin, niin paremmin saapi oiottua ja laitettua sitten lopulliseen kireyteen tuo muovin, kuin että jos kerralla rupeaa nitomaan, niin ei välttämättä taho sattua justiinsa. No niin, nyt se on sinne suunnalle asemissa, niin ei multa vaan. Tuosta vähän oikastetaan vielä keskelle päin ja sitten kiristellään tuonne. Tuonne niin hyvää tulloo. Pitääpä se kuitenkin se harja yli viiä tuo vuoro. Se pitää viimeinen niin hyvä tulloo. Pitääkö sulla panna se yksi osa sinne? Tähän se panna. Kunhan tämä on sijoittunut ihan lopullisesti. Lopullisesti niin tästä päässä. Mä pitää ohjeistuksen mukaan vettää nyt melko tiukalle tässä tilanteessa. Muutenhan se jätettäis vähän löysäksi tuohon kattotuolien väliin, vaan tässä ei ole nyt paljon tilaa jättää roikkumaan. Siinäpä se alkaa olla siellä. Kello on 18.30 ja välirimat on paikallaan. Päivän tavoite on käytännössä pulukassa ja täytyy sanoa, että kyllä on tyytyväinen päivän saavutukseen. Ei tullut mitään odottamattomia yllätyksiä ja muuten niin homma meni kaiken puolin ihan sujuvassa järjestyksessä. Tästä on oikein mukava jatkaa huomenna ruovelautojen laittoa. Tiistakkipäivää. Tässä aloitetaan ruoteiden laittoa tämmöisen pikku ukkoskuuron säestyksellä. Eilen iltasella sitten myöhällä rupesi kans satamaan ihan kunnolla, niin olipa hyvä homma kyllä kerta kaikkiaan, että saa tämän katon tehtyä päivässä sääpuolella. Ja kyllä tässä nyt vissiin pitää lähteä sitten vähän räystään alle kahtelemaan. Äskettäin tuli rakkeita ihan rominan kanssa.
keskiviikko aamupäivää. Sen verran siinä oli eilettäin aika rankkojen ukkoskuurojen lomassa tuota poutasta jaksoa, että saatiin ruotteet laitettua. Alin ruove on nyt tuolta harjalta mitottu semmoiseen paikkaan, mihin se loppujen lopuksi pitäisi sitten tulla. Ja jos sitä tarvii liikutella johonkin suuntaan, niin se on ruuvilla vielä kiinni. Tuo alimman ja sitä seuraavan ruoteen jako on 300 milliä. Siitä ylöspäin se on 350 milliä. Se kuulostaa olevan semmoinen aika yleisesti käytetty ruovenjako ja passaa myöskin noille kattoturvatuotteille. Tuo aluskate tulee vähän pitkänä tänne räystäälle. Sehän pitäisi olla sillä lailla, että vesi pääsee täältä jostakin raosta ennen näitä ohtalautoja valumaan sitten pois. Jos sitä tänne tulee, tänne aluskatteen päälle, mutta minä sen tuosta leikkelen sitten sopivaan pittuuteen senkin, kunhan rupia noita ohtalautoja suunnittelemaan paikalleen. Tässä nyt alkaa materiaalia olla tälle videolle siihen malliin, että minä laitan videon purkkiin ja jatketaan tästä tilanteesta sitten seuraavalla videolla. Ennusteiden mukaan tuo säätilanne näyttäisi nyt menevän niin, että ehkä sunnuntaina voisi olla semmoinen päivä, että uskaltaa ottaa sitten tämän toisen lappeen auki ja käsiteltäväksi. Sittenhän siinä on tuo ohtalautojen laitto ja sen jälkeen sitten pellin laiton vuoro. Nää on pellin laittoon kysynyt kaveria, saa nähdä joutannekko. Sen verran jykkeitä on nuo pitkät pellit, että niin siinä hommassa voisi olla ihan tuommoiseen hommaan tottunut kaveri hyväksi, mutta katsotaan nyt miten se menee, että kyllä ne tavalla taikka toisella tänne uudet pellit laitetaan. Siinä olisi toisen lappeen tarvikkeet kuormattuna ottelemassa paikalleen laittoa. Siinä olisi ohtalauat samaten laskettuna ja ottelemassa maalausta ja paikalleen laittoa. Tännepä ei juuri sitten tapuliin enää tavaraa jäänytkään, että tosi hyvä, että tulevat käyttöön, eikä tarvitse niitä sitten säilöä mihinkään. Ruovelauta meni aika mukavasti tuolle toiselle lappelle sillä tavalla, että ei tullut paljon hukkarosenttia. Ja samaten tuo aluskaterullan pituus sattui niin mukavasti, että siitä tuli kolme täyspitkää vuotta lappeelle, niin ei tarvinnut sitten liitoksien kanssa värkätä. Ja niin se tämäkin päivä, vaikka oli aamusta niin komia ja tuntui, että lämmin päivä tulle, niin rupesi vetämään pilivejä kolijaksi, että ei se nyt paljon auta muu kuin odotella tässä vaan, että tulee semmoinen sopiva poutapäivä tuolle toisen lappeen laitolle. Saa nyt sitten nähdä, että saahanko toisen lappeen kanssa tekotahtia vähän kiristettyä, että saataisiin jo vaikka samalle päivään, kun otetaan katto auki, niin vaikka ruovitusta jo vähän laitettua.